remootti pitäisi siirtää pois tästä toistaiseksi. Siinähän jäi kesken toi valohomma, kun ei toimi, mutta ei saa sitä nyt talliinkaan. Toki montun puoli olisi tavallaan vapaa, mutta mulla on nyt käyttöauto siinä, niin täytyy nyt tuo remootti siitä pois tuosta siksi aikaa, että tuo se sitten kun Corvette on valmis, niin sitten vaihtaa paikat, mutta kun pitäisi saada toi valasin pois tuosta sen takia, että se on ruvennut korkkaamaan tuota lautaa tuolla. Se onkaan ollut tuota tukipuussa sitten vissiin kiinni. Se on ruvennut vääntyä noin laudat, niin se on nyt pakko ottaa pois siitä. Niin kuin tapahtuu jotakin. Ja tehdä. Mutta muutenkin kun tuo nyt tämän päivän hinnoilla, niin on tota vähän niin kuin sähkösyöppö. Niin hommata toisenlainen valasin siihen, mitä LED-katuvalasimia nykyään löytyy. Ne on energiaystävällisempiä, niin me ei tota nyt edes pidetty päälläkään. Mutta talvella kuitenkin tarvitaan sitten pihahommissa valasinta täällä, niin täytyy hommata joku toinen siihen. Ei tätä nyt ihan siis roskiin heitetä, tää sitten käytetään, siirretään tonne jonnekin muualle sitten. Jos tarvii vaikka tonne takapihalle saada lisävaloa, niin sinne sitten tehdä sille oma systeemi. Mutta nyt ainakin remootti kyllä saada siirretty.
myrsky. Mitäkö tää kunnolla kiinni? Mistä vaan. Jospa sitten ensi kesänä onnistuisi. Juu, onnistu. Mä näin jo unta. Joo, hassu juttu. Mä nähtiin vaimon kanssa kumpikin. Omat unet, tietysti omat unet, mutta vaimo näki Plymouthista unta, minä näin Corvettesta. Joo, Plymouthissa on tuolla puolet katosta avomallia ja se oli ihan hullu. Ja mä kuuntelin musiikkia täysillä, vaikka ei siinä ole kunnon... Vaikka ei siinä ole stereoita. Ja mä aion Corvettella seisalta. Se on ennen. Joo. Ja potkukelkkakin on valmiina talveen varten. Joo, se on Corvetten punainen. Niin. Ja leveät renkaat. Niin. Jaha. Sitten lampun hirrottu.